Giitta Kadambi, Suomen kansallisoopperan ja baletin pääjohtaja. Tämä on vaikea. Ehkä pitää nyt mennä sitten lastenkirjallisuuteen ja todeta, että mä oon varmaan sekoitus muumimammaa ja pikkumyytä. E-kirja on hyvä matkoilla, mutta itse asiassa tällä hetkellä preferoin paperista perinteistä kirjaa. Ihan ehdoton luku mielipaikka on laituri. No, pakko sanoa, että olisin punakantinen, nahkakantinen kirja, mutta ehkä joku mitään en kadu -tyyppinen kirja. On vaikea sanoa, mä oon elokuvien suurkuluttaja, mutta ehkä yksi sellainen, joka viime aikoina on tehnyt vahvan vaikutuksen, oli Zaida Bäriruutin Tuuve. Yritän kuunnella muuta kuin klassista musiikkia aika paljon vapaa-ajalla. Yksi suosikkilaulajista on Corinne Bailey Rae. Tykkään kyllä lautapeleistä lasten ja perheen kanssa ja ystävienkin kanssa pelata. Carcassonne on hyvä peli. No, kirjastossa tietenkin parasta on se laaja tarjonta. Englannissa aikoinaan asuneena niin osaan todella arvostaa suomalaista kirjastojärjestelmää. Meillä on upeat kokoelmat ja mahdollisuudet kenen tahansa lainata mitä tahansa. Ja usein myös kirjastot on upeita tiloja ihan vaan rauhoittua tai kokoontua yhteen. Ehkä semmoinen kaunis tarina, johon voi oikeastaan aina palata, on Muriel Barberin Siilin eleganssi.